Kymmeneltä päivää katsojat ja tervetuloa uuden videon pariin pitkästä aikaa. Tänään kun mä kuvaan tätä on tosiaan kesäkuun 10. Elikkäs mä oon riparilla nyt 1.–8. päivä. Ja tänään, niin kuin eilen ja toissapäivänäkin, mä olin mun kaverin kanssa kunnantalolla tekemässä eksitarttia, mikä tulee tosiaan tänä kesänä tänne. Kello on jotain, varmaan melkein 10:30, silleen että mä heräsin tässä 10:00. Katsotaan mitä mä tehdään tänään. Siis ihan sairaasti yllätti jo joo. Megis vai kola? Annappa molemmat. Megis vai kola? Yeah. On nyt on hyvät eväät, tosiaan katsoin, että me ollaan tultu ruokatauolta. Meillä on noita putkia, mitä me menettiin, että me laitetaan tuonne seinille. Eli tossa on musiikkinootteja, koska nuorisella laulua kuunnellaan tosi paljon musiikkia. Sitten tuolla on Megis. Ehkä näkyy, niin tähänkin tulee semmonen putki, koska sitä juodaan tosi paljon. Tonne tulee, eikö tähän tuu skippa tähän oranssiin? Jatsi. Kuitenkin jatsi. Elikkäs, no peli ehkä tiedätte, missä on nyt noppia, pitää tehdä toi loppu, siihenkin tulee se. Mutta me haluttiin värjätä toi pohja kokonaan oranssiksi alkuun. Sitten tänne näin tulee korttipeli. Joo, se pitää vielä ehkä tarkemmin. Ja sitten mitä sä työstät täällä? Cholen homopekoneita. Chocholen semmosia niinkun sateenkaaren värisiä kirpeitä. No pekonimaisia semmosia remmejä. Se tulee. Niin, ne on nimetty homopekoneiksi, niin tohonkin tulee semmoinen.
again. Nyt vaan mietitään friendikaa, että mihin sitä täältä lähtis. Tosiaan katsojat, kello on 17.19 eli 19.05. Minä ja mun kaverin ollaan lähdetty joku aika sitten tuolta tekemässä sitä exit-arttia. Se on sitten tosiaan kaikille avoin ja se kestää sinne, oliko se heinäkuun alkuun? Joo. Heinäkuun alkuun kestää se näyttely, että siellä voi käydä kaikki. Me nyt tultiin tähän hengailemaan, että toi mun kaveri saa vähän rahaa, että me käydään sit Hesessä. Ja mä varmaan kuvaan meidän matkan sinne Heseen sit sillä GoProlla. Tosiaan katsojat, kello on 22.33, eli vähän päälle 10:30. Täällä on silleen vielä suht lämmin, mutta mulle tuli kylmä, niin mä kävin hakemaan takin ja hanskat. Me just tultiin tähän mun friendin kaatukamaan tankille, ST1. Nyt me ollaan sitten tästä varmaan lähes tonne kylälle pyöriin. GoProsta loppu akku, joten sillä nyt ei tuu mitään loppuiltana kuvattua, mutta kahtoo, jos nyt jotain tulee vielä kuvattua. Sanotaan, että tämän päivän maiden on aika lailla tämmöstä pyöräilyä. Rullailu ees taas, niin katsotaan jos tulee tästä. Tosiaan katsoin, että kello ois 23.08, 8.11 illalle. Mä just heitin ton mun kaverin himaa. Mun pitäis nyt ite vielä ajella himaa tässä sellaiset 2,5-3 kilosaa. Mun pitäis varmaan nyt lähteä pikkuria ajelemaan sinne kotiin päin, että mä olisin silleen vielä ihmisten aikaa kotona. Joo, myö nähdään sit varmaan meillä. Tosiaan katsojat, kello on silleen 12:30 yöllä. On tälleen menossa just nukkumaan. Mä tulin siinä vähän ennen 11:30, eli tossa vähän päälle
watermelon.